Moi! Ja tervetuloa uuteen videon nimeltä Olen nyt Johnny Rose. Vittu! Eli tosiaan, miksi mä oon nyt Johnny Rose? Ja kuka ylipäätään on Johnny Rose? Niin Johnny Rose olen minä. Ja se alkoi tyyliin vuonna 2022, kun minä ja legendaarinen Ossi Rose tehdä mulle tuo lavanimi. Mitä sä teet, kissa? Yrittää kustaa mun äänityksen. Ja muuten tää on ensimmäinen video, missä mä käytän DaVinci Resolve Editing-softaa, koska mun kaveri suositteli sitä mulle ja AI suositteli mulle ja tälleen. Mutta joo. Kerrotaan lisää tästä vähän Johnny Rosesta ja tästä legendasta, mikä kulkee tuolla kaveriporukassa nimellä Johnny Rose. Eli tosiaan, Johnny Rosen legenda lähti siitä liikkeelle, kun mä halusin artistinimen. Ja se lähti siitä, että alettiin miettiä niin kuin tunnettuja artistien sukunimiä. Mä kuuntelin Guns N' Rosesia paljon ja Maidenia paljon ja mulla on nyttenkin Maidenin paita. Tämähän Johnny Rose ei liity mitenkään siihen johonkin sarjan näyttelijä, onko se joku Scott Creek sarja näyttelijä Johnny Rose, niin tämä ei ole kopionimi siitä, vaan se on ihan vaan meidän sisäpiirivitsi tullut Axl Roselta, Guns N' Rosesin laulajalta. Ja Johnny, se on vähän niin kuin Jonne, mutta vaan enkussa niin. Sitten siitä Johnny Rosesta tuli mun lempinimi, ja mä en muista milloin viimeksi mun kaveri on sanonut mua Jonneksi tyyliin kuukausia sitten, en mä tiedä. Syy, minkä takia mä päätin vaihtaa mun kanavan nimen Ahoroseksi on se, että se on minusta paljon parempi kuin vaan mun oma nimi. Itse on Johnny Rose, niin koulussa, somessa, kaveripiireissä, kaikkialla. Joten mä ajattelin, että minkä takia mä YouTubessakin olisi Johnny Rose nimellä. Johnny Rose linkittää, se on niinku se mun toinen persona ns. Johnny Rose on se kitaristi, artisti. Se niinku minä ulkonäöltään tälleen. Mä olen kotona Jonne Ahona, mä oon se chilli, joka haluaa paljon asioita tehdä elämässä, ja sitten Johnny Rose on tavallaan se, joka niinku toteuttaa ne olemalla kameraa eessä ja säveltää ne biisit ja tälleen. Tämä on vähän tämmönen outo tapa selittää, että miten mä itse koen tämän Jonne Aho ja Johnny Rose tyylin. Että mulla on tavallaan kaksi persoonaa, että ei se kuitenkaan mikään kaksisuuten mielialahäiriö ole, että sano ei tiedä, voi mulla sekin olla. Ja joo, tää on vissiin muuten myös ensimmäinen video, missä mä oon tällä taustalla. Käykää kattoo se mun AI päättää mun taustavideon, niin siinä näette kun mä teen tän tausta ja syy miksi mä tein tän tausta. Minusta on paljon parempi tausta kuin se aikaisempi. Että mä tykkään tehdä näitä videoita ja jos mä tykkään tästä taustasta, niin mä tykkään enemmän tehdä näitä videoita itse. Ja sitten se myös välittyy kameraan minusta paremmin. Eiks niin? Kaikki pitää kuitenkin tehdä ilon kautta. Mullahan on tällä hetkellä koeviikko menossa tällä hetkellä, että mä oon vähän cooked. Mä en oo lukenut paljon yhteen, mä oon ihan pihalla ja sitten mun pitäisi samalla tehdä näitä videoita, niin saattaa olla, että mä en nyt tätä 3-5 päivän välein ei saa tehtyä videoita tällä hetkellä, koska mulla on koeviikko ja se loppuu vasta ensi viikolla ja nyt on tiistai. Että nyt tulee vähän harvemmin videoita, mutta ehkä te kestätte se, kun siellä on kuitenkin se, mitä 30-20 ihmistä, jotka aktiivisesti katsoo mun videoita, niin joo, toivottavasti te tykkäätte tästä mun uudesta egosta tai niinku nimestä, mikä se nyt on. Minähän on edelleen ihan vaan minä, Johnny Rose, Jonne Aho, kamera eessä. En mä aio mitenkään muuttaa mun luonnetta silleen mitenkään musiikaaliseksi tai erilaiseksi silleen, koska se on minä. Mä oon minä kameraajassa. Mä oon Johnny Rose ja Jonne Aho kameraajassa koko ajan. Toivottavasti tää vähän se helpotti teidän niinku käsitystä siitä, että mitä täällä oikein tapahtuu tällä mun kanavalla. Että banneria vaihtuu ja kuva taustaa vaihtuu. Nimi vaihtuu. Mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta joo, mä itse vaan tekee vähän päivityksiä silleen, että mä itse tykkään enemmän tehdä näitä videoita silleen. Ja pääsyy, minkä takia mä halusin tähän on se, että mun ikkuna on tossa, niin mä saan sitten luonnonvaloa käytettyä tähän valotukseen. Joo. Ja mehän nähdään taas seuraavassa videossa, että se oli Johnny Rose täällä. Moi moi!